22. päivä lokakuuta 2020 tosiaan edellinen Turun derby. Inter voitti sen selvästi maalein 3-0 ja tuon kauden päätteeksi TPS putosi Veikkausliigasta ja on siitä lähtien hakenut tietään takaisin niin sanotusti kiinni. Katsotaan, tarjoaako erikoistilanne TPS:lle vielä mahdollisuus tulla tähän peliin mukaan. Lakkamäki muske ja pallo maaliin! 2-1, Joonas Lakkamäki maalin tekijänä. Näin TPS tulee vielä mukaan peli. TPS nousee pelin mukaan valtavalla taistelulla, mutta ei voi paremmalle tänään mitään. Inter voittaa tämän ottelun maalein 3-2.